Virsi 332. Herraa hyvää kiittäkää. Herraa hyvää kiittäkää, iloiten ylistäkää. Luodut kaikki laulakaa, luojan suurta kunniaa. Pyhät suuret korkeat, työnsä on ja oikeat. Suuri Herra uutensa maassa on ja taivaassa. Kiitos Jumalallemme, soikoon sydämestämme. Virsin lauluin psalttarein, harpuin huiluin kantelein. Kaikki, joissa henki on, kiittämään jo tulkohon. Herraa hyvää riemulla, halleluja halulla.